Moi kaikki! Me tänään mennään leiriytyy metsään, niin me tehdään teille tästä video. Ja me siis otetaan meidän hoitohevoset mukaan, niin me haetaan nyt ekana varusteet. Me otettiin nyt varusteet, joten nyt me mennään viemään ne ekana tuonne meidän hevosrekkaan. Näette sen ihan juuri. Mä menen jo. Mekin tullaan. Venatkaa, tää painaa. Me nyt laitettiin tonne tavaralaatikoihin noi varusteet ja nyt me käydään hakemaan hevoset. Me haettiin siis nyt nämä hevoset. Ja nyt me laitetaan niille kuljetussuojat. Nyt me viedään hevoset tonne hevosrekkaan. Mä laitoin Felixin jo tonne. Me saatiin laitettua kaikki hevoset ja suljen tän. Nyt se on kiinni. Sit vielä tää. Me nyt siis lähdetään sinne retkeilemään. Perillä! Mä tein leirin. Tulkaa uimaan! Joo. Onpa lämmintä. Onpa kaunis sää. Matti, odota! No mitä nyt? Katso näitä hevosia. En ole ratsastanut vuosikausiin. Voidaanko pyytää, että jos pääsisin ratsastamaan? No, ehkä ei. Mitä? Kehtaatkin sanoa noin? Minä menen silti. Olet tosi kaunis. Hei, mitä sä teet? Aiotko sä varastaa meidän hevoset? Mistä se tuli? Sieltä. Minä haluaisin vain ratsastaa. Voin maksaa 10 €. Valita, mutta me ei voida oikein antaa vaan meidän luvalla sua ratsastaa. No entä 20? Edelleen minä sanoin, että emme voi antaa lupaa. Jos sä haluat ratsastaa, niin tuu käymään tallilla. Ei, kun haluan mennä nytten! Ei jumaliste, tule nyt pois sieltä! Me ei voida antaa sun ratsastaa! Aha, minä lähden. Nyt voidaan olla täällä, kun ne lähti. Pysy siinä, hiljaa. Tule kaunis hevoinen. Löysinpä. Onneksi osaan laittaa nämä, koska olen ratsastanut. Näin. Olen valmis. Älä. No niin, sit mennään. Hapti, äkkiä! Ei hitsi, odota. Toi on Pompula! Mitä? Pompula! Ei herttiläijä, nyt pitää karata. Mä hoidan tän. Nyt Hone! Haha! Sä löysit sen! Joo, se lensi ihan kunnolla sinne maahan. Eli nyt me mennään nukkumaan, joten öitä! Öitä!